Kun se on mopo. Mikäs se tuolla kolottaa, se taitaa olla mopo. Mikäs se tuolla kolottaa? Se onkin nyt lentokone. Fiu! Fiu! Ei käynyt siitä. Ei siinä. Mitäs me sitten etsitään? Mitä me sitten etsitään? Pieni veturi aamulla kerran. Hieroi hyvin savuisia silmiään. Sitten se piisi ja puhisi ja yski. Tsuku, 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 tsuku lähdetään. Loppu. Fiu! Siellä on lentokone. Minä on uimassa. Oi lentokone. Fiu! Autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Suoraa tietä, suoraa tietä. Junako. Pieni veturi. Autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Juna. Pieni veturi aamulla kerran. Mitäs siellä on? Onko mopo?